Poliisista moi. Vaikka vappuna olisi kuinka hieno sää, niin eiköhän malteta olla sillä kotosella omaisten kesken ja olla enemmänkin yhteydessä vaikka virtuaalisesti tai puhelimitse niin omaisiin. Ei kokoonnuta turhaan ja aiheuteta tätä viruksen leviämistä turhan takia. Mennäänkö näillä vappu eteenpäin? Vappuja tulee varmasti vielä tulevaisuudessakin. Kevät on tullut ja lapset ja nuoret tykkää kokoontua ulos, niin nyt me vedottaisiin vanhempiin, että puhukaa lapsille ja nuorille siitä, että nyt on aika välttää lähikontakteja. Puhutaan sitten, kun on taas sen aika.